Tuon haaste, joka Sepon pitäisi nokittaa tänään. Toivotaan, että nokitus tapahtuu tässä. Ja nyt se menee. Nyt tulee. Ja yli 90 metriä. Yli 90 metriä. Täällähän on veikkaus myöskin yleisön keskuudessa ja nyt siellä moni ottaa veikkauskuponkin esille. Olipa mahtava veto. Aivan upeaa Seppo Räty, Suomi ja Tohma Järvi ja 90 metriä on kevyttä tavaraa. Silloin kun se lähtee tuosta 110 kilon voimalla, niin Petranovin tulos ei paina tässä heitossa mitään. Yli 90 metriä Seppo Räty. Tuollainen heitto Montiuikilla ja siihen ei tarvita edes espanjalaista parravaskatyyliäkään, niin silloin ollaan vahvoilla. Ja nyt jännitämme, miten tässä käy. Kuinka kovat Raju lukemat repäisy tulevat. ja vielä pieni saattoaskel ja mies pysyy kaaren takana yli 90 metriä.